No niin, tässä on nyt pilikikas aakastu ja minä olen tämmöisellä järvellä, tämä on Luupuvesi nimeltä. Luupuvesi ja tämä on matala järvi, keskisyvyys tässä on metri. Metri, mutta tässäkin järvessä on isoja ahvenia. Tämä on aika tämmöinen rehevä järvi, täällä on heinikko ihan ympärissä. Ja tässä on nyt pientä on vielä tuo ahve, mutta valakkeella. Valakkeella tuolla sairaalla on muutama ahvenen tästä nyt suonut. Siitä otti heti, en kerennyt edes laskea onkeen kunnolla. Ahve on kiinni. Tuommoinen tuli parempi tuosta, en kerennyt edes onkeen laskeni. Joo. Melkein paljon täällä on pilikkiötä. Täällä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 yhteensä, kun meidät lasketaan mukaan. On jonkun verran lähtenyt porukka pilikille. Tämähän on tämä Luupuvesi, tällähän pidetään talvisin kilpailutakki, että tämä on aika suosittu pilikkipaikka. Siellä tieltä tullaan noita ahvenia. Ahvenia, mutta ei semmoista ihan vielä oo. Kunnon semmoista piikkiä tullut, mutta ei kuitenkaan munat patta. No niin, sielläpä onpas imassu. Tälläpä kaverilla oli nälkä. Ihan on sairaan imastu sinne. Ihan on imastu. Kokonaan. Nyt on hauki. Hauki. Katsokkeepa. Oho, oho. Kahtokkei. Ai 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 ai. Ihan on pikkusen kuule suupilestä kiinni. Ihan mukavan kokoinen ruokahaaki. Ruokahaaki, että otetaan siitä ruokakala. Tuohon otti valakosten 500 teettä 5 sentissä. Joo, siinäpä sitä nyt on. Saalista haaki nyt on paras kala näistä ja isoin, mutta siinä on semmonen 3 kiloa yhteensä nyt kaloja, että joo, että on paremman kokoisia ahvenia, mutta keskikoko on aika pientä tässä järvessä. Kyllä siltä on suotu kilosiakin tästä, mutta tuo on niin matala järvi, tasaamatalla tai joka paikassa tiedä, että ei silleen niin hirveästi varmaan niitä isoja oo, että keskikoko on tuossa suunnilleen, mutta onpahan tämäkin järvi nyt käyty tarkastamassa. Mutta ei tässä mitään. Joten niin on jonkunlainen kaadeavaus tehty tässä kuitenkin ja katsotaan sitten seuraavassa jaksossa lisää. vkstore.fi